No moi, Anna täällä, sun artistiäänikoutsi ja musaope. Jotkut ovat pyydelleet lisää miesvokalisteja, ja sitähän saatte tänään, kun käsittelyvuorossa on Avenged Sevenfold ja heidän kappaleensa So Far Away. Wikipedia laittaa heidät muun muassa heavy metal, hard rock, thrash metal ja metalcore genrien alle. Mä ohjaan kuitenkin tuttuun tapaan huomiotani erityisesti vokalistiin, joka tässä orkesterissa on Mr. Shadows, eli Matthew Sanders. Never feared for anything, never shame but never free. A life that healed the broken heart with all that it could. Lived a life so endlessly. Saw beyond what others see. I tried to heal your broken heart with all that I could. Will you stay? Will you stay away forever? How do I live without the ones I love? Time still turns the pages of the book it's burned. Place in time. I have so much to say, but you're so far away. Plans of what our future. Okei. Toistaiseksi ollaan pysytty aika kiltisti puherekkarin puolella. Matthewn metallinen ääni resonoi kauniisti. Äänihuulikontaktia on mukavasti kuultavissa. Matthewn lausuminen on välillä tietoisesti valittu hieman laiskahkoksi. Se on mielenkiintoinen mauste. Puhun lisää hänen vokaaleistaan vähän myöhemmin. Sovituksessa tapahtuu kivoja juttuja esimerkiksi harmoniapuolella ja instrumentaatio lisääntyi kivasti tuonne kertsiin lisää. Foolish lies of growing old. It seems we're so invincible. The truth is so cold. A final song, a last request. A perfect chapter laid to rest. Now the drummer is so musical. A place in my mind where you can stay. I love that harmony. How do I live without the ones I love? Time still turns the pages of the book it's burned. Facing time, always on my mind. I have so much to say, but you're so far away. Sleep time. Good change. The ones that we love are here with me. Lay away a place for me. 'Cause as soon as I'm done, I'll be on my way. Oh, that distortion. Matthewn särö. Kuunnella sitä vähän lisää. Matthewn särö kuulostaisi terveeltä. Hän tuntuisi käyttävän siinä overdriveaan ja edgeään aika paljon. Tää tuo tosi kivan lisämausteen tunnelmaan just tässä kohtaa biisiä.
As a Finn, I am a bit jealous of you Americans because you get the gift of twang from birth. You know? It's in your language. Even the word American is amerikkalainen in Finnish. Can you hear how the placement of my voice changes when I change the language? American, amerikkalainen. Don't underestimate the power of twang. It is a great tool to possess in your singing arsenal. I have so much to say and you're so far away. Oh. Ooh. So cute. Wow. It's growing a lot here. Things are escalating. Feeling gets stronger. I love you, you were ready. The pain is strong and I just ride. Täällähän on tuplaraidat. Huhu, that's awesome. Tuo Cleanin lauluraidan lisäys säröraidan alle toimii tässä valtavan hienosti. Se antaa tälle kohdalle todella paljon vokaaleihin lisävoimaa. I love you, you were ready. The pain is strong and I just ride. Oktavia alempaa. Huhu. But I see you when it lets me. Your pain is gone, your hands are tied. So far away. And I need you to know. So Wow. The ending of that last scream, can we catch it? Ah, it's like a scream cry, scream weep. That's strong. Huh. Oh wow. So far away. Tämähän oli oikein hienosti sanotettu ja sovitettu kappale, joka kasvoi yllättävän isoksi. En olisi uskonut, että se kasvaa noin isoksi, kun kuuntelin ensimmäiset pari minuuttia tästä kappaleesta. Ja Matthew, mikä upea, rikkaasti resonoiva baritooni meiltä löytyykään. Tämä kappale ei valjastanut hänen kaikkea potentiaaliaan, eikä sen varmasti ollut tarkoituskaan, vaan tunnelma pysyi koskettavan, keskustelevalla asetuksella repivää loppuklimaksia lukuun ottamatta. Mitäs muuta? Propsit siitä, että Matthew näyttää oikeasti laulavan
tässä monissa klipeissä liian usein musavideoilla näkee siloiteltua laulua, joka antaa katsojalle ja lauluoppilaille väärää tietoa. Katsotaan sitten pari mielenkiintoista kohtaa. A final song, a last request, a perfect chapter laid to rest. Siinä. Mä puhuin siitä keskustelevaisuudesta ja puheenomaisuudesta, ja täältä löytyy hieno esimerkki siitä. Meillä on 2 fraasia, joita Matthew korostaa ihan melkein vain lausumalla ne. Sitten vastapainoksi tulee laulavampi, sidotumpi fraasi. A final song, a last request, a perfect chapter laid to rest. Now and then I try to find a place in my mind. Juoksutuksineen, vocal fry-aloituksineen kaikkineen. Otetaanpas uudestaan ja vertaan, miten dramaattisen erilaisia nämä fraasiparit ovat. A final song, a last request, a perfect chapter laid to rest. Now and then I try to find a place in my mind where you can stay. You can. Joo, vaikka tämä biisi ei viennytkään Matthewta äärirajoille taitojensa suhteen, se ei todellakaan tarkoita, etteikö hänen laulutyöskentelynsä olisi monipuolista ja kiinnostavaa. No sitten asiaan, jota varmasti monia odottaa mun kommentoivan, nimittäin Matthewn vokaaleiden käyttö. But it's so hard to stay when I have so much to say. Toi on vähintäänkin mielenkiintoista. Tämä kapeaan vokaaliin, eli tässä tapauksessa esimerkiksi I-vokaaliin nojaaminen on aika modernin rockiin mukanaan tuoma asia, vaikka ei siltikään vielä kovinkaan valtavirrassa. Luulen, että tuo iihin nojaaminen auttaa Matthewta pitämään äänensijoituksen tarkasti kohdillaan edessä. Tämä nasaali äänenväri on ehdottomasti yksi Matthewn tavaramerkeistä. Kuitenkaan olematta maneeri. Sen hän todistaa kohta. Kuunnellaan. But it's so hard to stay when I have so much to say and you're so far away. Upea kohta. Eli tuossa vaikka lopuksi sillä tuleekin hieman iitä, se auttaa Matthewta tekemään sinne loppuun pienen diminuendon, eli hiljennyksen, niin tuossa kohtaa hän selkeästi todistaa, että hänellä ei ole maneeria kääntää sitä iitä ihan joka fraasin loppuun, vaan se on taiteellinen valinta, milloin hän laskee sen hieman leveämmäksi ja milloin hän kaventaa vokaalia. Otetaan kerran vielä. To stay when I have so much to say and you're so far away. Ison osan tätä biisiä teki mulle myös melkein läpi biisin taustalla kulkevat nuo stemmat. Tämä kappale ei todellakaan olisi sama ilman niitä. Hieno sovitus. Ja Avenged Sevenfoldilla on selkeästi silmää ja korvaa yksityiskohdille. Mutta mitä mieltä sä olit tästä kappaleesta ja mun reaktiosta siihen? Tuu kommentoimaan tämän videon alle ja kerro mulle myös, että mitä sä suosittelisit muuta tämän bändin tuotannosta. Ehkäpä jotain, joka esittelisi Matthewn taitoja enemmän tai haastaisi häntä enemmän. Muistathan myös tilata mun kanavan, tykätä tästä videosta ja klikata sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun ensi viikon reaktiovideosta ja sen ensi-ilta chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!